Magnus Lönnqvist tässä terve. Aktiivisen triathlon kilpaurani jälkeen olen jatkanut terveellisten elämäntapojen ja ihmisten energisyyden ja tuottavuuden osatekijöiden tutkimisen parissa. Nyt kerron sinulle Total Reset-tuottavuusohjelman Heart Reset-osuudesta. Heart Reset aloitetaan elämäntapakartoituksella, jossa käytetään suomalaista innovaatiota nimeltä First Beat. First Beat-mittaus on yksinkertainen toteuttaa. Vastaanotin asennetaan tarrojen avulla kehoon. Vähintään 3 päivän ajan pidettävä vastaanotin tallentaa jokaisen sydänlyönnin. Tätä tietoa analysoimalla saamme vankan käsityksen siitä, miten hermostosi reagoi sekä arkitoiminnoissasi että ympäristöön. First Beat-mittaus tuottaa meille selkeän graafisen esityksen kertoen meille muun muassa seuraavaa. Miten nykyinen elämäntapasi tukee hyvinvointia ja terveyttä, miten sekä fyysinen että psyykkinen työ kuormittavat kehoasi, onko unen määrä ja laatu riittävällä tasolla, jotta se palauttaa sinut hyvälle suoritustasolle uuden päivän koittaessa, oletko kyllin aktiivinen päivisin hyvinvoinnin ylläpitämiseksi. Kartoituksen avulla selviää myös hapenottokykysi ja se, miten harjoittelu vaikuttaa elimistössäsi. First Beat-mittaus sinällään ei riitä, vaan tuloksia pitää osata jalkauttaa arkeen. Nykyinen sangen hektinen elämäntyyli, muuttuneet liikuntatottumukset sekä ravintoköyhä ravinto vaikuttavat siihen, että yhä useammin muutosvalmennusta tarvitaan. Kun olemme yhdessä muutostarpeesi havainneet, laadimme suunnitelman, jossa pienilläkin parannuksilla voi olla iso merkitys energisyytesi ja tuottavuutesi kehittämiseksi. Heart Reset-ohjelmassa käymme myös läpi sen, minkälaisesta fyysisestä harjoittelusta sinulla olisi hyötyä niin, että se palvelee kokonaisvaltaista kehittymistäsi. Myös Total Reset-ohjelman muut mielenhallintaan sekä ravintoon liittyvät osiot palvelevat tavoitettasi. Total Reset-ohjelman lopussa suoritamme uuden First Beat-mittauksen, jolloin kykenemme havainnoimaan ne muutokset, missä olemme onnistuneet ja mitä pitää edelleen kehittää. Hanki lisää virtaa arkeen. Tule mukaan Total Reset-ohjelmaan.